No niin, ylläri pylläri taas. Terve. Moi. Nyt tässä on tämä ylläri pylläri tuote, joka me teille pikkusille uhrautumisfaneille luvattiin silloin viime kerralla. Ja mä en tiedä, miksi me puhuu kuin pikku kakkosen juontaja. Joo. Sopii aiheeseen. Se sopii aiheeseen, mä tiedän. Niin tosiaankin meillä on tällainen kuin Marabu Sensation, Caramelized Almonds and Sea Salt. Tosiaankin siinä on merisuolaa. Eli suomeksi tää on niinku... Joo, tässä on... Ehkä se on tuossa, joo. Marabu Sensation, Caramelized Almonds and Sea Salt. Eli suomeksi. Marabu maitos. Maitosuklaata, jossa paahdettuja ja karamellisoituja manteleita sekä merisuolaa. Se merisuola on se, mikä tässä houkututtaa. Joo, eniten. Kyllä, ehdottomasti. Ja tosiaankin, jos te ihmette, kun tää on vähän tällainen taittunut, niin se johtuu siitä, kun mun äiti on vähän kovakourainen. Se niinku toi mulle sieltä, että hei, kato! Sitten että mitä vittu? Sitten hän on hyvin voimakas kätinen. Siinä on se plussa, ettei tarvii niinku omia voimia niinku pistää siihen paloittelemiseen sitten. No niin, kyllä. Siinä on niinku se valmiita paloja, mitä voi niinku napata. Nyt mä oon vähän huolestunut, kun mä en opettanut sulle, mitä tällaisen niinku syömiselle... Niinku, koska me pidettiin Juuson kanssa tänne pieni oppitunti tuossa ennen edellistä uhrautumista, niin hän suoriutui erittäin hyvin sitä nestemäisestä uhrautumisesta, mutta miten se tästä kiinteästä... Onko sulla kuittia? Joo, ei ole kuin... Noniin, nyt lähtee. Se sentään sihille. Se olisi huolestuttavaa. Miksi tämä haisee suklaalta? Tai tosiaan, että Snickers-patukalta. Onko ovat muuten hyviä? Siinä on haisee manteli. Siinä haisee manteli, kyllä. Voi ei! Tässä on 3 palaa, miten me nyt jaetaan ne? Mulle yksi, sulle yksi, Rampele yksi. Stream, joo. Mä en tiedä, miksi se on Rampele. Rampele jää niin pahat traumat siitä... Siitä Marja Tyrnistä. Niin, pitää lohduttaa suklaalla. No, siinä. No niin. Kato, ainakin... Tää voi sanoa, että ainakin kohtuu iso pala. Aika kossa jo. Tänne alkaa näy sellaisia merisuolapaloja. En mä tiedä, mutta jotenkin siinä niinku, että se merisuola, ne on sellaisia tämän kokoisia kimpaleita siellä. Niin. Kun tässä niinku näkyy selvästi, että tossa on esim. Mantelipala, jos mä nyt onnistun ninjaamaan sen tonne. Tossa niinku näkyy selvästi, että on niinku mantelipala. Mutta jos tois niinku sellaisia merisuolapaloja vastaan, niin sit voisi olla vähän silleen, että joo, mä en ehkä söisi. Mutta jos on niinku vaan tosi hienona mureena täällä jo joukossa. Tai sitten se on kumminkin, tai sitten se on kato toinen vaihtoehto, että ne onkin onttoi täältä sisältä näin kato, niin sitten se on niin suolaa vaan tungettu. Niin semmoinen hyytelöitynyt. Joo, tai se on niinku, tai ihan semmoinen merisuola kimpaleissa ja sisäiset. No niin, ollaanko me valmiita? Ollaan, tää sulaa nimittäin. Joo. Cheers! Mä oon vähän pettynyt. Ei tässä mikään suola maistu. Se tuntuu tuo, mutta ei se maistu. Tosa. Mulla tuli pieni merisuolakimpale vastaan. No voi pääskö. Siis... Hitto, ei tää... Tää on hyvä. Tää on itseasiassa tosi hyvää. Siksi mä oon pettynyt. Se on siistiä, jos se olisi niinku... Hei, nyt alkaa jälkimaku olla semmonen suolainen. Kun pääsin siitä suklaasta eroon, niin joo. Jos kuitenkin on semmonen pien suolainen. Joo, hei, jälkimaku. Jos oi vitsi, sitä on siitä. On semmonen niinku makean nälkä ja pien suolaisen nälkä, niin tää on ehdottomasti se, mikä kannattaa ottaa. Joo. Mut eikö nyt, kun sä oot nielassu se suklaa, niin eikö se ole semmonen suolamaku tulee? Joo. Sitä aika tulee janoa, sit aika meille lisää suklaa. Niin kato, kun jää tonne niinku hampaiden väliin. Joo. Aika siistii. Tässä on aika... Oikeesti neroja tekijät kyllä. Joo. Herra, mä oon taas toisekin. Voin mä ottaa. Mä syö tän rampenpalat. Noniin, syö sit sen rampenpalat. Joo.
Joo, että tosiaankin tää oli tämmönen positiivinen yllätys. Hmm. Se pitäisikö mun tähän vielä loppuun lukea nää ainesosat? Joo. Jäämässä näin suklaata sillä aikaa. Sokeri, kaakaovoi, mantelit 12%. Okei. Okay. Hmm. Rasvaton maitojauhe. Kaakko mun rupee kuolla. Mulla on niinku siellä suolaa suussa, niin sitten rupee kuolla kerään, että on jo hankala puhua. Rasvaton maitojauhe, kaakaomassa, voi öljy. Mä kuulin herutusjauhe. Se on herajauhe. Emulgointiaine. Soijalesitiini. Joo, se on. Tärkkelyssiirappi. Merisuola, aromi, vähintään 30% kaakaota. Sieltä maito, mantelita, soija, saattaa. Sisältää maitoa, manteleita, soja. Saattaa sisältää pähkinöiden ja vehnäjämiä. Miksi manteli on pähkinä? On. Niin. Onko? Kyllä mun mielestä. Onko se pähkinä? On se pähkinä. On se. On. Ei se kyllä nyt mikään vihanneskaan ole. No ei. Mikä hedelmä. On niin. Onko siinä ei ole mitään niin kuin virallista, onko se pähkinä? Se on tähän mennessä tunnistamaton esine. Tunnistamaton tuote. Hmm. Teidän pitää kertoa, onko manteli pähkinä vai ei. Tää vähän niinku se, jokainen voi itse päättää, miltä se persikka maistuu, niin jokainen voi itse päättää, että onko se manteli pähkinä vai ei. Mitkä se on puolipähkinä? Hmm. Mut tää oli hyvä. Positiivinen yllätys. Kyllä. Tää ansaitsee sen. Mielestäni on ihan 5/5. Koska tämä maistuu hieman salamilta. Hmm. Siinä on se suolaisuus. Ja se on niinku just hyvä. Kiva, kun se tulee niinku se suolaisuus tuo niinku jälkeen. Joo, että se peittyy sinne joku suklaan. Tai itse asiassa se peittyy sinne suklaalle, mutta siis tulee, kun se suklaa hävinnyt. Hmm. Mä taas kuolaan tässä, kun mä tarvitsen semmosen syöttökupin tähän. Kun... mut joo, no niin. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Se on moro. Moro.